Tervetuloa Kolmen enkelin sanoman kanavalle. Toisen enkelin sanomasta nousee oleellinen kysymys. Mikä on tosi seurakunta? Jatkamme nyt tämän aiheen käsittelyä erittäin valaisevasta näkökulmasta, taistelevan ja voittoisan seurakunnan näkökulmasta. Kun me ymmärrämme, mikä ero näillä on, ja miten ja milloin siitä taistelevasta seurakunnasta tulee voittoisa seurakunta, niin silloin me voimme hengellisin silmin nähdä Jumalan tosi seurakunnan. Silloin me voimme nähdä, mikä on se joukko, joka saa elävän Jumalan sinetin ja pääsee perille. Ja mikä puolestaan taas on se joukko, joka jää taipaleelle ja kaatuu taistelussa. Meidän on tätä tarkastellessa tartuttava joihinkin yleisiin, mutta vääriin käsityksiin, joita adventtikansan parissa esiintyy. Monet puolustelevat korporatiivista tavaramerkattua adventtikirkkoa, että se ei kaadu vaikka mikä olisi. Myönnetään, että siellä on kyllä rikkaviljaa ja lustetta. Mutta samalla väitetään, että se pääsee perille kaikista puutteistaan huolimatta. Juuri näin he soveltavat muun muassa seuraavaa profetian hengen lainausta. Voi näyttää siltä, että seurakunta on kaatumaisillaan, mutta se ei kaadu. Se säilyy samalla kun Sionin syntiset seulotaan siitä. Akanat erotetaan kallisarvoisista jyvistä. Se on hirveä koettelemus, mutta siitä huolimatta sen täytyy tapahtua. Eli tarkoittaako tämä, että korporatiivinen adventtikirkko ei kaadu? Palaamme tähän tekstiin tämän jakson lopulla ja uskon, että voimme varmuudella ja selvästi nähdä, mitä sisar White lausunnollaan tarkoitti. Me tulemme näkemään, ketkä seulotaan ja mistä. Me näemme, ketkä kaatuvat ja ketkä eivät. Hyvät ystävät, niin kauan kuin Jumalan seurakunta on tässä maailmassa, se on sotatilassa. Jeesus rukoili Isää, että en pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että varjelisit heidät pahasta. Meidän on tehtävä vastarintaa pahalle, Jumalan voimassa. Meidän on taisteltava maailmaa ja ennen kaikkea itseämme vastaan, että emme mukautuisi tähän maailmaan. Paavali sanoo, ette vielä ole verille asti tehneet vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Ja uskon, että tämä on ikävä kyllä totta meidän kohdallamme. Ja siksi kysynkin vakavasti, että ymmärrämmekö me tämän taistelun vakavuutta alkuunkaan niin kuin meidän tulisi? Olemmeko todella taipuneet niin täysin Jumalan alaisuuteen, että vastustamme perkelettä niin, että se meistä pakenee? Kuulkaa profetian hengen sanat. Kristuksen kirkkoa voidaan sopivasti verrata armeijaan. Jokaisen sotilaan elämä on uurastusta, vaikeuksia ja vaaroja. Joka puolella on valppaita vihollisia, joita johtaa pimeyden voimien ruhtinas, joka ei koskaan nuku eikä pakene asemastaan. Aina kun kristitty laskee puolustuksensa, tämä voimallinen vastustaja tekee äkillisen ja rajun hyökkäyksen. Elleivät seurakunnan jäsenet ole aktiivisia ja valppaita, hänen keinonsa voittavat heidät. Ja toinen lainaus kuuluu näin. Kristillinen elämä on jatkuvaa sodankäyntiä. Taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta. Paavali sanoo, emmehän me taistele ihmisiä vastaan, vaan henkivaltoja ja voimia vastaan, tämän pimeyden maailman hallitsijoita ja avaruuden pahoja henkiä vastaan. Meidän on kohdattava voimallisia ja vaikutusvaltaisia ihmisiä, jotka ovat taistelussa saatanan puolella. Ja meidän on myös kohdattava näkymättömiä pahuuden edustajia. Löydettäköön meidät oikeasta asemasta. Kysynkin, oletko sinä oikeassa taisteluasemassa tässä henkien välisessä sodassa? Vai makaatko niin sanotusti tulessa ja otat osumaa pahan palavista nuolista? Oletko osa sitä seurakuntaa, jonka puolustus pitää loppuun saakka? Vai luuletko pelkästään olevasi? Me olemme kaikki tällä hetkellä taistelevassa seurakunnassa, mutta niin kuin sisar White sanoi, se ei ole yhtä kuin voittoisa seurakunta. Saakoon Herra johtaa meitä nyt tutkimaan tätä aihetta, että osaisimme tehdä eron näiden kahden välillä. Rukoilemme. Rakas Pyhä taivaan Isä,
Kiitos siitä, että sinun sanastasi löydämme kaiken, mitä tarvitaan tässä taistelussa, joka riehuu ympärillämme, tässä suuressa henkien välisessä taistelussa. Pyydämme sinun pyhän henkesi johdatusta ja valaisua, kun tutkimme niitä periaatteita, jotka sinun sanasi ilmoittaa tästä taistelusta, jota seurakunta sotii. Auta meitä ymmärtämään asemamme oikein ja käymään taisteluun sinun henkesi voimassa. Kiitos, että sinun johdossasi meidän ei tarvitse kaatua ja jäädä taipaleelle. Amen. Kun ajattelemme taistelevaa ja voittoisaa seurakuntaa, niin kenties selvin esimerkki tästä on Israelin kansan antama esikuva. Siinä on Jumalan kansa, joka lähti Egyptistä kohti luvattua maata. Oli ihmeelliset Jumalan voiman ilmaisut, kun Jumala vapautti kansansa. Sitten liiton lupaukset uudistettiin ja vannottiin uskollisuutta Jumalalle. Ja kyllä se kansa lopulta pääsi perille. Mutta mitä tapahtui siinä välissä? Me kaikki tiedämme, että ei se aivan suoraviivaista vaeltamista ollut. Ei se Israel marssinut rohkeasti uskossa Jumalan lupauksiin ja huolenpitoon, vaan tuosta erämaavaelluksesta koitui seurakunnalle 40-vuotinen koettelemusten taival. Ja nyt kysymys kuuluu, pääsivätkö kaikki Egyptistä lähteneet perille? Luemme vastauksen Juudaksen kirjeestä, 5. jae. Vaikka te kaiken tiedättekin, tahdon silti muistuttaa teitä siitä, että Herra kyllä ensin pelasti kansansa Egyptistä, mutta tuhosi sitten ne, jotka eivät uskoneet. Todellakin, se oli Jumalan seurakunta, hänen kansansa, joka lähti Egyptistä. Mutta oliko siihen kansaan kuuluminen varma tae perille pääsystä? Ei. Jumala sitten tuhosi ne, jotka eivät uskoneet. Ja tästä samasta puhuu Paavali hebrealaiskirjeen 3. luvussa, jakeesta 7 eteenpäin. Sen tähden, niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne, niin kuin teitte kapinoidessanne kiusaamisen päivänä autiomaassa. Siellä teidän isänne kiusasivat ja koettelivat minua, vaikka näkivät minun tekojani 40 vuotta. Sen tähden minä vihastuin tähän sukupolveen ja sanoin, aina he eksyvät sydämessään. He eivät oppineet tuntemaan minun teitäni. Ja niin minä vihassani vannoin. He eivät pääse minun lepooni. Ja jakeesta 15 eteenpäin. Kun siis sanotaan tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne, niin kuin kapinoidessanne teitte. Ketkä sitten suututtivat hänet, vaikka kuulivat? Eivätkö kaikki, jotka olivat Mooseksen johdolla lähteneet pois Egyptistä? Keihin hän oli vihastunut 40 vuotta? Eikö niihin, jotka olivat tehneet syntiä ja joiden ruumiit kaatuivat autiomaahan? Ja keille hän vannoi, etteivät he pääse hänen lepoonsa? Eikö tottelemattomille? Näemme siis, että epäuskon tähden he eivät voineet päästä siihen lepoon. Me näemme, että tuo muinainen Jumalan seurakunta koostui sellaisista, jotka kiusasivat ja koettelivat Jumalaa jatkuvalla napisemisella ja epäuskolla, vaikka Jumala antoi heille aina kaiken, mitä erämaassa selviytymiseen tarvittiin. Seurakunta siis koostui sellaisista, joiden usko ei näkynyt teoissa. He olivat tottelemattomia. Seurakunta koostui sellaisista, jotka seurasivat mieluummin omaa sydäntään kuin Jumalaa. He eksyivät sydämessään, josta Raamattu todistaakin, että ihmissydän on petollinen, paha ja parantumaton, vailla vertaa. He saivat kuulla Pyhän Hengen todistuksia Mooseksen sanojen kautta ja monien ihmettekojen kautta, mutta silti he kapinoivat. Näettekö, että tässä on seurakunta, joka paadutti sydämensä? He eksyivät, eivätkä oppineet tuntemaan sitä tietä, jota Jumala tahtoi heitä johdattaa. Ja mihin tämä paatuminen sitten johti? Mitä Jumala joutui tekemään Egyptistä vapauttamalle kansalleen? Hän vannoi vihassaan, he eivät pääse minun lepooni. Ja niin meille kerrotaan, että se koko sukupolvi kaatui sinne erämaahan.
4. Mooseksen 32 ja 11 kuuluu: koska miehet, jotka lähtivät Egyptistä, 20-vuotiaat ja sitä vanhemmat, eivät uskollisesti seuranneet minua, he eivät saa nähdä sitä maata, josta valallani annoin lupauksen Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Kysyn vielä, oliko seurakuntaan kuuluminen tae perille pääsystä? Ei ollut. Riittääkö perille pääsyyn sen hokeminen, että seurakunta voi näyttää olevan kaatumaisillaan, mutta se ei kaadu? Ei riitä. Israelin kansa pääsi perille, mutta kaikki Egyptistä lähteneet 20-vuotiaat ja sitä vanhemmat kaatuivat erämaahan. He eivät olleet osa voittoisaa seurakuntaa. Siksi Paavali varoittaakin, ettemme lankeaisi seuraamaan samaa tottelemattomuuden esimerkkiä. Hebrealaiskirjeen 4. luvun jakeet 1 ja 2 kuuluvat näin. Varokaamme siis, ettei kenenkään teistä havaittaisi jääneen taipaleelle, sillä lupaus päästä hänen lepoonsa on yhä voimassa. Onhan hyvä sanoma julistettu meille niin kuin heillekin. Kuultu sana ei kuitenkaan hyödyttänyt heitä, koska se ei sulautunut uskossa niihin, jotka sen kuulivat. Hyvät ystävät, Jumalan lupaus hänen lepoonsa pääsemisestä ei ole vielä toteutunut. Se on vielä voimassa meillekin. Me emme varmasti pääse siihen lepoon, jos toistamme muinaisen Israelin virheet ja paadutamme sydämemme. Ei, vaan Jumalan sana ja lupaukset pitää uskossa sulautua meihin, jos haluamme päästä perille. Kuulkaa profetian hengen todistus. Näinä viimeisinä päivinä Jumalan kansa kohtaa samoja uhkia kuin muinainen Israel. Ne, jotka eivät ota vastaan Jumalan antamia varoituksia, joutuvat samoihin vaaroihin kuin muinainen Israel, joka ei epäuskon vuoksi päässyt hänen lepoonsa. Muinainen Israel joutui onnettomuuksiin pyhittymättömän sydämensä ja alistumattoman tahtonsa vuoksi. Heidän lopullinen hylkäämisensä kansana johtui heidän omasta epäuskostaan, itseluottamuksestaan, katumattomuudestaan, mielen sokeudesta ja sydämen kovuudesta. Heidän historiansa on meille varoitusmerkkinä. Seuraavaksi kysymmekin, että mikä sitten on se Jumalan lepo, johon tottelemattomat eivät pääse? Mikä on se lepo, joka Jumalan kansalla on vielä edessäpäin, kuten Hebrealaiskirjeen 4. luku todistaa? Siellä jakeet 8 ja 9 sanovat: jos Joosua olisi johtanut heidät lepoon, Jumala ei puhuisi toisesta, sen jälkeisestä päivästä. Jumalan kansalla on siis sapatin lepo vielä edessäpäin. Tämä teksti ei puhu viikoittaisesta sapatista, vaan tämä päivä on se päivä, jolloin jos kuulet Pyhän Hengen vakavan äänen, kutsun ja varoituksen, niin älä paaduta sydäntäsi, kuten Egyptistä lähtenyt Jumalan kansa. Heille tämä päivä meni ohitse ja he paatuivat. Paljon myöhemmin, kun Israel oli jo ottanut omakseen luvatun maan, kuningas Daavid lausuu: tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Ja miksi? Koska lupaus pääsemisestä Jumalan lepoon oli yhä voimassa. Siksi, koska Joosua ei ollut johtanut Jumalan kansaa lopulliseen lepoon, vaan ainoastaan sen levon esikuvaan, joka on oleva lopullinen lepo. Ja tästä syystä Paavali edelleen toistaa tuon varoituksen, joka kuuluu nyt myös meille tänään. Tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Me olemme nyt tuon levon kynnyksellä, mutta pääsimmekö me siihen, että olisimme osa voittoisaa seurakuntaa, vai toistammeko tottelemattoman ja katumattoman Israelin virheet? Me voimme havainnollistaa lepoon pääsemisen katsomalla tätä esikuvaa. Eli mikä oli se lepo, johon Joosua johti seurakunnan? Luemme 5. Mooseksen 12, 8-10. Älkää tehkö niin kuin me täällä tänä päivänä teemme, jokainen sitä, mikä hänen omasta mielestään on oikein. Etteihän te vielä ole päässeet lepoon, ettekä siihen perintömaahan, jonka Herra teidän Jumalanne teille antaa.
Mutta te saatte mennä Jordanin yli ja asua siinä maassa, jonka Herra teidän Jumalanne antaa teille perinnöksi. Hän antaa teidän päästä rauhaan kaikista ympärillänne olevista vihollisista, ja te saatte asua turvassa. Näistä jakeista näemme aika selvästi, että lepoon pääseminen rinnastetaan siihen, että Israelin kansa menee sinne Jordanin yli, ottaa omakseen sen luvatun hyvän perintömaan, ja Jumala antaa heidän siellä päästä turvaan ja rauhaan kaikista ympärillä olevista vihollisista. Lepo on siis sama kuin rauha luvatussa maassa. Ei ole enää vihollisia, eikä sotaa. Silloin seurakunta on voittoisa seurakunta. Viholliset on voitettu. Mutta Jumala oli vannonut tottelemattomista, että he eivät pääse lepoon. Ja Joosuan kirjan 5. luvussa tämä rinnastetaan suoraan siihen, että nuo sotakuntoiset miehet ja koko se tottelematon kansa häviävät autiomaahan. Herra oli vannonut heille, ettei hän antaisi heidän nähdä sitä maata, eli luvattua maata. Tuo seurakunta oli vain ulkoisesti, nimellisesti Israel. Se ei ollut sydämeltään ympärileikattu. He eksyivät omassa sydämessään, ja jokainen teki sitä, mikä hänen omasta mielestään on oikein. Siksi tässä esikuvassa on jopa sekin yksityiskohta, että Joosua ympärileikkasi ne, jotka lopulta pääsivät sinne luvattuun maahan. Raamattu todistaa, että Jumalan seurakunta oli erämaavaelluksella ollut ympärileikkaamaton. Eli lepoon pääseminen on siis sama kuin luvatussa maassa rauhaan pääseminen vihollisista. Miten tähän rauhaan päästiin? Eikö niin, että siihen päästiin taistelemalla Herran sotia? Jumala oli luvannut sotia heidän puolestaan. Hän oli luvannut siis hävittää ne kansat, joiden syntimitta oli tullut täyteen ja jotka asuttivat sitä luvattua maata. Mutta kansan oli oltava valmis uskossa toimimaan ja sotimaan näitä Herran sotia. Esimerkiksi Mooseksen kautta kuuluu jo kehoitus, että amalekilaisten muisto oli pyyhittävä pois taivaan alta, jotta Jumala antaisi Israelin päästä rauhaan ympärillä olevista vihollisista. Ja Joosuan kirjassa kerrotaan näistä sodista, kuinka lopulta jopa ne suurikokoiset anakilaiset hävitettiin Israelin maasta. Joosua 11.23 kerrotaan, kuinka Israel pääsi lepoon. Näin Joosua valloitti koko maan, aivan niin kuin Herra oli Moosekselle puhunut. Joosua antoi sen perinnöksi israelilaisille, sen heimoille, niiden osastojen mukaan. Ja maa pääsi rauhaan sodasta. Mutta miksi sitten piti käydä näitä Herran sotia, jotta lepoon päästäisiin? Ja tämä on todella tärkeä kysymys meidän hengellisen sodankäyntimme kannalta. Viholliset piti hävittää siksi, että Jumalan kansa voisi noudattaa kaikessa Jumalan käskyjä. Viholliset piti hävittää, koska ne palvoivat siellä epäjumalia. Niillä oli kaikenlaisia iljettäviä tapoja. Mutta heidän patsaansa ja alttarinsa piti repiä alas ja hävittää ja tuhota, että niiden pahaa vaikutusta ei enää olisi siinä maassa, jonka he menisivät ottamaan haltuunsa. Epäjumalia palvovat kansat piti karkottaa ja piti hävittää synti ja kaikki vääryys, jotta kansa ei olisi sellaisen vaikutukselle enää altis. 5. Mooseksen 12.29 eteenpäin sanotaan: kun Herra, teidän Jumalanne, on hävittänyt ne kansat, joiden maan te nyt menette ottamaan haltuunne, ja kun te olette asettuneet asumaan heidän maahansa, varokaa, ettette myöhemminkään joudu heidän pauloihinsa jäljittelemällä heidän tapojaan. Älkää ottako selkoa siinä maassa asuvien kansojen jumalista, älkääkä kyselkö, miten nuo kansat palvelivat jumaliaan. Te ette saa Herraa Jumalanne palvellessanne noudattaa näiden kansojen tapoja, sillä kaikki se, mitä ne ovat tehneet palvoessaan Jumaliaan, on Herralle iljetystä, jota hän vihaa. Ja samalla tavalla nytkin, jos haluamme olla osa voittoisaa seurakuntaa, meidän tulee ottaa Kanaanin maa haltuun taistelemalla Herran sotia. Meidän tulee hankkiutua eroon kaikesta pahasta elämässämme.
Jumalan voittoisa seurakunta ei ole sellainen, joka ottaa mallia ympäröivien seurakuntien jumaluuskäsityksistä ja palvoo ekumeenisesti niiden kanssa samaa Jumalaa. Vaan voittoisa seurakunta koostuu niistä, jotka ovat uskollisia ja tottelevaisia Jumalan sanalle. He taistelevat Herran sotia Kristuksen voimassa niin, että he hankkiutuvat eroon kaikesta pahasta elämässään. Heidän tulee saada voitto synnistä Kristuksen vanhurskaudessa. Herra antaa varmasti rauhan ja voiton, mutta vain, jos käymme taisteluun uskossa. Me tiedämme, ja Raamattu kertoo, että Israelin kansa ei itse asiassa raivannutkaan tieltä pois ihan kaikkia pakanakansoja. He tyytyivät suurimpaan osaan ja asettuivat asumaan perintömailleen niin, että pakanakansojen vaikutus oli edelleen heidän keskuudessaan, vaikka ne olikin alistettu. Ja tämä koitui hyvin nopeasti Israelin kansan moraaliseksi tappioksi, kuten Tuomarien kirja kertoo. Mutta keskitymme nyt siihen, mikä esti Egyptistä lähteneitä pääsemään lepoon ja rauhaan. Käännekohta luvatun maan haltuunottamisessa tapahtui erämaavaelluksen alkuvaiheessa. 4. Mooseksen kirjan 13. luku kertoo, kuinka Kanaanin maata tutkimaan lähetettiin 12 tiedustelijaa. Nämä olivat israelilaisten päälliköitä, yksi kunkin suvun päämies. He sitten 40 päivän jälkeen toivat suotuisan raportin kansalle, että se maa oli todella hyvä. Se todellakin vuotaa maitoa ja hunajaa. Heillä oli valtava rypäle terttuja, muitakin maistiaisia. Mutta yksi mutka matkassa oli. Siellä asui suuri ja voimakas kansa lujasti varustetuissa kaupungeissa. Vakoojat tunsivat olevansa kuin heinäsirkkoja noiden suurikokoisten ja pahamaineisten anakilaisten rinnalla. Niinpä nämä vakoojat, eli ne kansan johtajat, antoivat sellaisen raportin, että koko kansa joutui pelon valtaan. Vakoojat sanoivat, emme me pysty käymään sen kansan kimppuun. He ovat vahvempia kuin me. Tämän kuultuaan kansa sitten alkoi parkua ja valittaa Moosesta ja Aaronia vastaan. He nurisivat ja toivoivat kuolemaansa. He menivät jopa niin pitkälle, että sanoivat toisilleen, valitaan uusi johtaja ja palataan Egyptiin. Tämä oli niin suuri epäuskon osoitus ja halveksinta Jumalaa kohtaan, että Jumala vannoi vihassaan, että he eivät pääse hänen lepoonsa. Oliko Jumala muka vapauttanut kansansa Egyptistä vain antaakseen sen kuolla sinne autiomaahan? Eikö Jumala olisi kykenevä lunastamaan lupaustaan ja viemään kansan perille asti? Näiden vakoojien, eli kansan johtajien joukossa oli vain 2 miestä, Joosua ja Kaaleb, jotka uskoivat Jumalan voimaan ja lupauksiin. Silloin he repäisivät vaatteensa ja sanoivat kansalle, te ette saa kapinoida Herraa vastaan. Älkää myöskään pelätkö sen maan asukkaita. Meille he ovat pelkkä suupala. Heidän jumalansa ovat hylänneet heidät, mutta meidän kanssamme on Herra. Älkää siis pelätkö heitä. Mutta kansa oli vähällä kivittää heidät siihen paikkaan. Niin pahasti he kieltäytyivät luottamasta Jumalaan. Ja niin Jumala määräsi, että se kansa, koko se sukupolvi, tulee kaatumaan sinne autiomaahan 40 vuoden aikana, eikä yksikään heistä pääse perille. Me tiedämme, että heistä pääsi perille ainoastaan Joosua ja Kaaleb, jotka uskoivat Jumalan lupaukseen viedä heidät perille. Kerroin tämän tapauksen hyvin tiivistetysti. Jokainen voi kerrata sen yksityiskohtia Raamatusta tarkemmin. Mutta haluan nyt tuoda tähän liittyen esiin muutaman profetian hengen lausunnon. Muinaisen Israelin historia valaisee hätkähdyttävällä tavalla adventistien kokemusta. Jumala johti kansansa adventtiliikkeessä samalla tavalla kuin hän johti Israelin lapset pois Egyptistä. Jos kaikki, jotka osallistuivat työhön vuonna 1844, olisivat ottaneet vastaan 3. enkelin sanoman ja julistaneet sitä pyhän hengen voimassa,
Maailma olisi jo vuosia sitten tullut varoitetuksi ja Kristus olisi tullut lunastamaan kansansa. Toinen hyvin samankaltainen lausunto toteaa, että ei ollut Jumalan tahto, että Kristuksen tulo viipyisi tällä tavoin. Ja edelleen luemme seuraavaa. Epäusko, nurina ja kapinointi sulkivat muinaisen Israelin 40 vuodeksi Kanaanin maan ulkopuolelle. Samat synnit ovat viivyttäneet nykyisen Israelin pääsyä taivaalliseen Kanaaniin. Kummassakaan tapauksessa vika ei ollut Jumalan lupauksissa. Epäusko, maailmallisuus, pyhittymättömyys ja kiistat Herran kansaksi tunnustautuvien keskuudessa ovat pitäneet meidät tässä synnin ja surun maailmassa kaikki nämä vuodet. Ja kirjassa Aikakausien toivo sanotaan näin. Jos seurakunta olisi tehnyt sille määrätyn työn niin kuin Herra käski, koko maailma olisi jo saanut varoituksen ja Jeesus olisi tullut takaisin voimassa ja suuressa kirkkaudessa. Hyvät ystävät, totuus on se, että lopunajallinen Israel on taisteleva seurakunta, joka on seurannut muinaisen Israelin kansan tottelemattomuuden esimerkkiä. Me olemme täällä vielä oman epäuskomme tähden. Me olemme täällä niin kauan, kunnes opimme taistelemaan Herran sotia. Meidän pitää oppia, miten astutaan rohkeasti eteenpäin. Ei väellä ja voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Tuon Vakoja-episodin jälkeen Kaadeksessa israelilaiset tulivat murheellisiksi kuultuaan Jumalan rangaistuksen sanat. Ja he päättivätkin sitten heti seuraavana aamuna lähteä omin nokkinensa kohti vuoria sinne luvattuun maahan. Myönnämme, että olimme väärässä, he sanoivat, mutta nyt olemme valmiit menemään siihen maahan, josta Herra puhui. Mutta Mooses sanoi heille suoraan, että he olivat luopuneet Herrasta ja vain rikkoivat hänen käskyjään. Ei pidä lähteä, koska Herra ei ole heidän kanssaan. Mutta itsepäisesti he vain menivät ja kokivat karun tappion. Seurakunta ei osannut taistella Herran taisteluita uskossa Jumalan sanaan. Nyt, hyvät ystävät, meidän on tärkeää ymmärtää, että Laodikean seurakunta on taisteleva seurakunta. Se on täällä maailmassa, missä on vihollisia, on syntiä, pahuutta, maailmallisuutta, kaikkea mihin lihallinen mieli tahtoo mukautua. Seurakuntaa vaivaa jatkuvasti sellainen mieli, joka haikailee Egyptiin. Se ei luota Jumalan sanan lupauksiin niin, että uskossa toimisi niiden mukaan. Joka ikinen yritys mennä sinne luvattuun maahan omassa voimassa johtaa tappioon. Sinne mennään vain ja ainoastaan sotimalla Herran taisteluita. Ja kuitenkin adventtikirkko esiintyy, kuin se olisi voittoisa seurakunta. Se ei näe omaa luopumustaan ja sydämen ympärileikkaamattomuuttaan. Kuitenkin sen johtajat ovat kääntäneet kansan pään pikemmin Egyptiä kohti kuin luvattua maata kohti. Ja silti se väittää, että tämä laiva menee kyllä perille, puutteistaan huolimatta. Hyvät ystävät, tottelemattomuus ja epäusko eivät vie perille. Pelkkä taistelevaan seurakuntaan kuuluminen ei merkitse luvattuun maahan pääsemistä. Tahdon muistuttaa teitä siitä, että Herra kyllä ensin pelasti kansansa Egyptistä, mutta tuhosi sitten ne, jotka eivät uskoneet. Luen nyt tässä yhteydessä muutaman profetian hengen lainauksen. Eikö Jumalalla ole elävä seurakunta? Hänellä on seurakunta, mutta se on taisteleva seurakunta, ei voittoisa seurakunta. Olemme surullisia siitä, että siinä on puutteellisia jäseniä, että vehnän joukossa on rikkaviljaa. Vaikka seurakunnassa on epäkohtia ja niitä tulee olemaan maailman loppuun asti, sen on näinä viimeisinä päivinä oltava valona synnin saastuttamalle ja turmelemalle maailmalle. Vaikka seurakunta on heikko ja puutteellinen ja tarvitsee nuhtelua, varoituksia ja neuvoja, se on Kristuksen jakamattoman huomion ainoa kohde tässä maailmassa. Toinen lainaus.
Jumalalla on maan päällä seurakunta, joka on hänen valittu kansansa, joka pitää hänen käskynsä. Hän johtaa, ei harhautuneita sivuhaaroja, ei yhtä siellä ja toista täällä, vaan kansaa. Totuus on pyhittävä voima, mutta taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta. Vehnän joukossa on rikka viljaa. Ja seuraava lainaus. Jokainen, joka haluaa elää kristillistä elämää, muistakoon, että taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta. Seurakunnasta löytyy niitä, joilla on lihallinen mieli. Ja seuraava lainaus kuuluu näin. Taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta, eikä maa ole taivas. Seurakunta koostuu erehtyvistä, epätäydellisistä miehistä ja naisista, jotka ovat vasta oppilaina Kristuksen koulussa, jossa heitä harjoitetaan, koulutetaan ja kasvatetaan tätä elämää ja tulevaa ikuista elämää varten. Ja edelleen luemme. Työ päättyy pian. Uskollisiksi osoittautuneista taistelevan seurakunnan jäsenistä tulee voittoisan seurakunnan jäseniä. Ja vielä viimeinen lainaus. Kristuksen elämän tarkoitus oli välittää sanomaa Jumalan rakkaudesta, ja hän halusi palavasti jakaa tätä rakkautta muille runsain mitoin. Hänen kasvoiltaan säteili myötätunto, ja hänen käytökselleen oli tunnusomaista suopeus, nöyryys, rehellisyys ja rakastettavuus. Hänen taistelevan seurakuntansa jokaisen jäsenen on ilmennettävä samoja ominaisuuksia, jos he tahtovat liittyä voittoisaan seurakuntaan. Tämä meidän täytyy ymmärtää. Seurakunta on nyt taisteleva seurakunta. Heikko ja puutteellinen. Monilla Kristuksen seuraajaksi tunnustautuvilla on lihallinen mieli. He eivät tottele Jumalan sanaa, vaan omaa sydäntään. Seurakunnassa on nyt erehtyviä ja epätäydellisiä jäseniä, jotka ovat vasta oppilaina Kristuksen koulussa. He muodostavat taistelevan seurakunnan, joka on yhtä kaukana voittoisesta seurakunnasta kuin taivas on kaukana maasta. Mutta meidän pitää oppia ilmentämään Kristuksen luonnetta ja ominaisuuksia, jos tahdomme liittyä voittoisaan seurakuntaan. Meidän pitää olla Kristuksessa ja pysyä hänessä, sillä hän on ne tikapuut taivaan ja maan välillä. Mutta niin surullista kuin se onkin, kaikista seurakuntalaisista ei tule voittoisan seurakunnan jäseniä. Heille käy niin kuin niille, joiden ruumiit kaatuivat sinne autiomaahan. Ainoastaan uskollisiksi osoittautuneista taistelevan seurakunnan jäsenistä tulee voittoisan seurakunnan jäseniä. Ja se on juuri tämä voittoisa seurakunta, josta sisar White sanoi, että se voi näyttää olevansa kaatumaisillaan, mutta se ei kaadu. Akanat erotetaan jyvistä. Tapahtuu seulonta. Ei akanat tule olemaan osa voittoisaa seurakuntaa. Seurakuntaa kohtaa hirveä koettelemus, mutta sen täytyy tapahtua. Ja tämä tapahtuu sinetöinnin aikana, ennen kuin Kristus saapuu. Jos siis haluamme päästä lopulliseen lepoon, meidän tulee taistella hengellistä sotaa Kristuksen riveissä ja tehdä vastarintaa syntiä vastaan. Luen vielä profetian hengen lausunnon. Kun vaikeuksia ilmaantuu jollakin asian haaralla, kuten varmasti tulee tapahtumaan, sillä taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta. Koko taivas tarkkailee, mikä on heidän kulkusuunta, joille on uskottu pyhiä velvollisuuksia. Jotkut kompastuvat, jotkut alkavat seurata eksyttäviä henkiä, jotkut valitsevat pimeyden ennemmin kuin valon, koska he eivät ole uskollisia Jumalalle. Mestarinsa tavoin ne, jotka pysyvät Kristuksessa, eivät epäonnistu, eivätkä lannistu. Herra vaatii jakamattoman kiintymyksemme. Jos ihmiset eivät ole koko sydämisiä, he epäonnistuvat koetuksen ja koettelun päivänä. Kun vihollinen järjestää joukkonsa heitä vastaan ja taistelu näyttää olevan kovaa, juuri silloin, kun kaikki mielen kyvyt ja kaikki viisaan johtajuuden säädöllisyys tarvittaisiin vihollisen torjumiseksi, puolisydämiset kääntävät aseensa omia sotilaitaan vastaan. He heikentävät käsiä, joiden tulisi olla vahvoja sodankäynnissä.
Jumala koettelee kaikkia, joilla on totuuden tuntemusta, nähdäkseen, ovatko he luotettavia taistelemaan Herran taisteluissa silloin, kun henkivallat, voimat ja tämän pimeyden maailman hallitsijat ja pahuuden henget painostavat heitä kovasti. Edessämme on vaaralliset ajat ja ainoa turvamme on Jumalan muuttavan voiman omistamisessa joka päivä, antautumalla itsemme täysin hänelle tehdäkseen hänen tahtonsa ja vaeltaaksemme hänen kasvojensa valossa. Todellakin. Voittoisaan seurakuntaan ei kuulu yksikään puolisydäminen kristitty. Siihen ei kuulu yksikään, joka on vain nimellisesti adventisti. Meidän tulee olla Kristuksessa ja pysyä hänessä loppuun asti. Hänen huoneensa olemme me, kunhan loppuun asti säilytämme rohkeuden ja kerskaamme toivosta, sanoo Hebrealaisten 3 ja 6. Ja samassa luvussa jae 14 kuuluu näin. Mehän olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme loppuun asti vahvoina siinä luottamuksessa, joka meillä alussa oli. On täysin selvää, että pelkkä Egyptistä lähteminen ei siis riitä. Meidän tulee jatkaa jokainen taistelu siinä samassa rohkeudessa ja luottamuksessa, joka meillä kansana alussa oli. Meidän tulee olla niin kuin Joosua ja Kaaleb. He edustavat adventtikansan kokemuksessa sitä Filadelfian uskoa, joka pääsee perille voittoisasti. Heidät sinetöidään ja he pääsevät lepoon. Mutta muu kansa on siellä Kaades Barneassa siirtynyt Laodikean tilaan. He paaduttivat sydämensä. He tekivät synnin pyhää henkeä vastaan. Samalla tavalla nyt ajan lopussa Laodikea edustaa sitä taistelevaa seurakuntaa, joka paatuu, joka jää sinne taipaleelle. Laodikea, tyhmien neitsyiden tila, tulee kokonaan ulos oksennetuksi. Tämä on paatumisen seuraus. Hebrealaiskirjeen 6. luku jatkaakin tästä mekanismista, joka johtaa paatumiseen. Sen sanat ovat sovellettavissa täydellisesti laodikealaisiin, heihin, jotka ovat käyneet hitaiksi kuulemaan. Alkukielen hidasta merkitsevä sana tarkoittaa tuossa jakeessa kovakorvaista ja hengellisesti velttoa kuulijaa, sellaista, joka ei ota nuhteita vastaan. Ja juuri sellainen on penseä laodikealainen adventisti tänä päivänä. Paavali osoittaa sanansa näille, joiden olisi jo aika olla opettajia, mutta jotka ovat taantuneet hengellisesti pikkuvauvan tasolle. He tarvitsevat taas tuttipullosta maitoa ja sanan alkeita. He eivät ollenkaan kestä vahvaa ruokaa. Heidän aistinsa eivät pysty erottamaan hyvää pahasta. Miten sellaiset voisivat taistella Herran sotia? Ei mitenkään. Paavali sanoo tällaisista. Nämä on vakavat sanat. Hebrealaisten 6 ja 4 eteenpäin. Mahdotontahan on uudistaa parannukseen niitä, jotka kerran ovat päässeet valoon, maistaneet taivaallista lahjaa ja tulleet osallisiksi pyhästä hengestä, maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailmanajan voimia, mutta ovat luopuneet. He näet itse uudestaan ristiinnaulitsevat Jumalan pojan ja häpäisevät häntä julkisesti. Tässä on kuvattuna paatumisen mekanismi, joka toteutuu ajan lopussa niissä, jotka jäävät siihen Laodikean tilaan. Se toteutuu yhtä lailla kuin se toteutui niissä, jotka lähtivät Egyptistä, mutta jotka Jumala toisella kertaa tuhosi autiomaahan. Adventtikansa on kerran päässyt suureen valoon, mutta ei ole vaeltanut siinä. He ovat maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailmanajan voimia runsain mitoin. He ovat tulleet osallisiksi pyhästä hengestä ja sen monista ihmeellisistä ilmauksista, mutta ovat sittemmin torjuneet Kristuksen hengen. Ja kuten edellisessä osassa näimme, Sisar White sovelsi juuri tätä tekstiä suoraan tunnustaviin adventisteihin, jotka olivat luopuneet ja itse uudestaan ristiinnaulitsevat Jumalan pojan ja häpäisevät häntä julkisesti. Nämä ovat siis juuri niitä, jotka tulevat kumartumaan hengen tuskan vallassa pyhien sinetöityjen jalkojen juuressa. Haluan nyt tuoda esiin erään tutun profetian hengen lausunnon tässä kontekstissa. Työ päättyy pian.
Uskollisiksi osoittautuneista taistelevan seurakunnan jäsenistä tulee voittoisan seurakunnan jäseniä. Katsellessani mennyttä historiaamme, jokaisen askeleen kohti nykyistä asemaamme kulkeneena, voin sanoa, että ylistys Jumalalle. Kun näen, miten Herra on toiminut, olen täynnä hämmästystä ja luottamusta Kristukseen meidän johtajanamme. Meidän ei tarvitse pelätä tulevaisuutta, paitsi jos unohdamme, miten Herra on johtanut ja opettanut meitä menneisyydessä. Näin. Me näemme, että jos haluamme tulla voittoisan seurakunnan jäseniksi, me emme saa unohtaa adventtikansan mennyttä kokemusta. Mutta nykyinen korporatiivinen adventtikirkko julistaa erheeksi sen totuuden, jonka Jumala sanastaan paljasti kansalleen ja jonka hän vahvisti Pyhän Hengen ilmestysten kautta. Adventtikansalla on ollut runsaasti kokemusta Jumalan ihmeellisestä johdatuksesta ja totuuden voimasta. Mutta vain harvat ovat vaeltaneet totuudessa, uskossa ja kuuliaisuudessa, kuten Joosua ja Kaaleb. Tämä taisteleva seurakunta on matkalla paatumukseen. Ja mitä sanoo sana niistä, jotka näin luopuvat? Heitä on mahdotonta uudistaa enää parannukseen. Jeesus havainnollisti paatumisen tilaa vielä kertomuksella ihmisestä, josta saastainen henki lähtee ulos. Kun tämä henki sitten harhailee autiolla seudulla eikä löydä lepopaikkaa, niin se päättää palata sinne, mistä lähtikin. Sitten kun se löytääkin huoneensa tyhjillään, lakaistuna ja hyvässä järjestyksessä, niin se tulee sinne 7 vielä pahemman hengen kanssa sisään ja ne kaikki asettuvat sinne asumaan. Jeesus sanoi, että sen ihmisen tila on lopussa pahempi kuin alussa. Kristuksen nimessä on valta ajaa ulos riivaajia. Se on Kristus itse, joka puhdistaa ihmisen sydämen ja panee sen siistiin järjestykseen. Mutta jos tuo Pyhän Hengen temppeli jää sitten tyhjäksi, niin silloin ei pysytä Kristuksessa, ei olla kestäviä loppuun saakka tässä suuressa henkien välisessä taistelussa. Silloin taannutaan ja luovutaan. Ja lopulta sen ihmisen tila on pahempi kuin alussa. Jeesus sanoi vielä, että niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Niin kävi taistelevan seurakunnan sukupolvelle muinoin siellä erämaassa. Niin kävi Jeesuksen ajan juutalaisille ja niin käy myös Laodikealle ajan lopussa. Mutta niin kuin sisarvait sanoo, meillä voi olla täysi luottamus Kristukseen johtajana. Hän vie perille ne, jotka ilmentävät hänen luonteensa ominaisuuksia ja joista tulee voittoisan seurakunnan jäseniä. Mutta ongelma onkin siinä, että Laodikea ei seuraa Kristusta johtajanaan. Tuossa muinaisen Israelin kokemuksessa on esikuva tästäkin. Hebrealaiskirjassa lainataan psalmin sanoja ja luen nyt suoraan psalmista 95 jakeesta 6 eteenpäin. Tulkaa, palvokaamme häntä, kumartukaamme ja polvistukaamme Herran luojamme eteen, sillä hän on meidän Jumalamme. Me olemme kansa, jota hän paimentaa, lauma, jota hänen kätensä kaitsee. Tänä päivänä, jos kuulette hänen äänensä, älkää kovettako sydäntänne niin kuin Meribassa, niin kuin Massan päivinä autiomaassa, jossa teidän isänne kiusasivat ja koettelivat minua, vaikka olivat nähneet minun tekoni. Mitä siis tapahtui siellä Massassa, Meribassa, että kansa niin kiusasi Jumalaa siellä, että Jumala vannoi vihassaan, että koko sukupolvi kaatuu sinne erämaahan eikä pääse Levonmaahan? 2. Mooseksen 17. luku kertoo, että Israelin kansa kulki Siinin autiomaassa ja alkoi nurista Moosesta vastaan, kun sillä ei ollut vettä juotavaksi. Minkä tähden olet tuonut meidät Egyptistä? Siksikö, että haluat tappaa meidät janoon lapsinemme ja karjoinemme? Silloin tapahtui se ihme, että Jumala käski Moosesta lyömään Horebin luona olevaa kalliota, jolloin siitä lähtee vettä ja koko kansa karjoineen saisi vettä siitä juodakseen. Tämä toteutui siis
erämaavaelluksen alussa. Mutta Raamattu kertoo, että ihan vastaava tilanne toistui myös vähän ennen luvattuun maahan pääsemistä. Kansa oli jälleen samassa paikassa ja ihan vastaavanlainen napina syntyi taas. Kansa kokoontui sitten Mooseksen ja Aaronin ympärille ja alkoivat syyttää Moosesta. Kumpa olisimme kuolleet silloin, kun veljemme kuolivat Herran edessä? Minkä tähden toitte Herran seurakunnan tähän autiomaahan niin, että me kuolemme tänne karjoinemme? Miksi johdatitte meidät pois Egyptistä ja toitte meidät tähän pahaan paikkaan? Eihän tässä paikassa kasva viljaa, viikunoita, viiniköynnöksiä eikä granaattiomenoita. Ei ole edes vettä juotavaksi. Näin se kansa siellä napisi. Ja mitä nyt piti tehdä? Pitikö taas lyödä sitä kalliota? Herra puhui Moosekselle, jae 8. Ota sauva ja kokoa veljesi Aaronin kanssa seurakunta. Puhukaa heidän nähtensä kalliolle, niin se antaa vettä. Näin saat tulemaan heille vettä kalliosta ja sinä juotat seurakunnan ja sen karjan. Elikkä sille kalliolle piti vain puhua tällä kertaa, siinä seurakunnan edessä. Mutta mitä Mooses teki? Luemme jakeet 10 ja 11. Mooses ja Aaron kokosivat seurakunnan kallion eteen. Mooses sanoi heille, kuulkaa nyt kapinoitsijat, onko meidän saatava teille vettä tästä kalliosta? Sitten Mooses kohotti kätensä ja iski 2 kalliota sauvallaan. Ja siitä lähti runsaasti vettä niin, että seurakunta ja sen karja saivat juoda. He saivat siis vettä. Mutta Mooses toimi harkitsemattomasti ja suoraan vastoin Herran sanaa. Hän ei puhunut kalliolle siinä seurakunnan edessä, vaan löi sitä uudestaan. Eikä vain kerran, vaan 2 kertaa. Mikä oli tämän tottelemattomuuden seuraus? Se oli se, että Mooses ja Aaron eivät saaneet viedä Jumalan kansaa luvattuun maahan. Herra sanoi heille, koska ette uskoneet minua, ettekä pitäneet minua pyhänä israelilaisten edessä, te ette saa viedä tätä seurakuntaa siihen maahan, jonka minä olen sille antanut. Ja muistatteko, mitä hebrealaiskirjassa sanottiin niistä, joita oli mahdoton uudistaa parannukseen? Niistä, jotka olivat jo tulleet osallisiksi pyhästä hengestä, elävästä vedestä, mutta olivat luopuneet. Heistä sanotaan, että he näet itse uudestaan ristiinnaulitsevat Jumalan pojan ja häpäisevät häntä julkisesti. Juuri tätä esikuvaa se, mitä Mooses ja Aaron teki, kun sitä kalliota lyötiin 2. Kallio kuvaa Kristusta, jota lyötiin ristillä. Ja Kristuksen uhrin ansiosta hänen elämänsä ja henkensä on meille tarjolla elämän veden virtoina. Osallistuminen siitä elävästä vedestä, joka sieltä Kristuskalliosta vuotaa, on pyhän hengen osallisuutta. Israel oli tullut siitä osalliseksi jo erämaavaelluksen alussa. Adventtikansa on tullut siitä osalliseksi myöskin kokemuksensa alussa. Mutta nyt luvatun maan kynnyksellä meidän ei tarvitse muuta kuin uskossa vedota Kristuksen uhriin ja hänen virvoittavan henkensä läsnäoloon. Meidän tulee uskossa katsoa ylimmäiseen pappiimme, joka on meidän puolustajamme siellä Isän luona. Mutta mitä teki Mooses? Hän itse uudestaan ristiinnaulitsi Jumalan pojan ja häpäisi häntä julkisesti siinä seurakunnan edessä. Samoin adventtikansan johtajat ovat hyljänneet Kristuksen heidän puolustajanaan. He ovat kääntäneet selkänsä taivaalliselle ylipapillemme, meidän puolustajallemme, aivan kuten Hesekielin 8. luku on ennalta kertonut. He itse uudestaan ristiinnaulitsevat Jumalan pojan ja häpäisevät häntä julkisesti. Tämä on kolminaisuusopillisen väärän pyhähenkikäsityksen seurausta. Se on pyhäkkötotuuden hylkäämistä sellaisena kuin se on Jeesuksessa Kristuksessa. Julistetaan pelkkää armoa ja sovitusta, joka tapahtui ristillä. Kalliota lyödään aina ja aina vain uudestaan, ilman että tapahtuisi pyhittymistä.
Ilman, että tapahtuu syntien hylkäämistä. Ilman, että Kristuksen hengen ja elämän virvoittavat vedet saisivat tulla osaksemme, kun vain puhumme sille kalliolle. Ei tapahdu synnin kukistumista meidän elämässämme. Raamattu sanoo, että se, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa, eli Jumalan oma. Meillä on puolustaja, joka varustaa meidät voimallaan jokaisena päivänä tässä taistelussa syntiä vastaan. Kristus on se, joka suorittaa lopullisen sovituksen taivaallisessa pyhäkössä uhrinsa ansioiden perusteella, ja samalla hän myös puhdistaa kansansa ennen kuin armon aika päättyy. Mutta tämän totuuden on adventtikansan johtajat hylänneet. Ja siksi Kristus on Laodikean ulkopuolella kolkuttamassa. Tämä seurakuntahuone on tyhjänä. Se on kyllä siistinä ja järjestyksessä ollut siihen saakka, kunnes paha henki palaa sinne 7 vielä pahemman riivaajan kanssa. Ja sen tila on lopussa pahempi kuin alussa. Sen lopputulos on paatuminen, jota seuraa ulos oksentaminen. Hämmästyttävästi tämä vakava esikuva on nähtävissä jo tässä, miten Mooses ja Aaron toimivat uskottomasti seurakunnan edessä. Me tiedämme, että Mooses lopulta pelastui ja Jumala herätti hänet kuolleista, niin kuin Raamattu kertoo, mutta esikuva ei luopuneiden johtajien osalta ulotu siihen saakka. Mooses on omalta osaltaan esikuva Kristuksesta myöskin, Jumalan huoneenhaltijana. Ja Aaron on omalta osaltaan Kristuksen esikuva ylipappina. Mutta tässä kohtaa Mooses ja Aaron yhdessä esikuvaavat sitä lopun ajan seurakunnan johtajuutta, joka ei tule pääsemään perille ja joka ei saa johtaa kansaa luvattuun maahan. Tässä yhteydessä Jumala puhuttelee heitä monikossa. Ja Mooses sanoi, onko meidän saatava teille vettä tästä kalliosta? Ja Herra sanoi, te ette uskoneet minua ja pitäneet minua pyhänä israelilaisten edessä. Tämä on vakava esikuva lopun ajan seurakunnan johtajista. He eivät saa viedä kansaa luvattuun maahan. He tulevat kaatumaan ja jäämään taipaleelle. Kuka sen seurakunnan sitten vie perille? Esikuvassa sen vei perille Joosua. Hebrealaiskirja 4 ja 8. Jos Joosua olisi johdattanut heidät lepoon, Jumala ei puhuisi toisesta sen jälkeisestä päivästä. Tässä jakeessa kreikan kielessä Joosua ja Jeesus ovat itse asiassa yksi ja sama nimi. Jotkut käännökset, kuten King James, jopa kääntää tämän jakeen, että Jeesus. Mutta kyseessä on tietenkin Joosua, joka on yksi Raamatun selvimpiä esikuvia Kristuksesta. Ja se on Jeesus Kristus, joka Joosuan tavoin johtaa seurakunnan sinne luvattuun maahan. Joosuan johtamana kansa vietiin vain tähän levon esikuvaan, joka on vain varjo. Mutta tällä kertaa Kristus johdattaa kansan siihen todelliseen ja lopulliseen Jumalan lepoon. Silloin kaikki viholliset voitetaan. Ainoastaan Jeesus Kristus, elämän ruhtinas, voi voittaa kaikki viholliset. Nimittäin, mikä se on se vihollisista viimeinen? Raamattu sanoo, vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Niin kauan kuin on kuolemaa, seurakunta on taisteleva seurakunta. Ja vasta kun kuolema on kukistettu, on voitto saatu. Silloin seurakunta muuttuu voittoisaksi seurakunnaksi. Nimittäin vasta kun Kristus saapuu noutamaan omansa luokseen. 1. Korintolaisten 15.54 eteenpäin luemme. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, toteutuu se sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun pistimesi? Kuoleman pistin on synti ja synnin voima on laki. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta.
Vasta tämä on se hetki, kun me voimme alkaa puhua voittoisasta seurakunnasta, eli siitä joukosta, jonka Jeesus Kristus vie perille todelliseen, luvattuun maahan. Sinne, missä ei ole enää vihollisia, ei syntiä eikä kuolemaa. Mutta nyt adventtikirkko soveltaa suoraan itseensä kaikki ne lupaukset, jotka ovat ehdollisia ja jotka koskevat voittoisaa seurakuntaa. Näin ei voi tehdä, koska taisteleva seurakunta ei ole voittoisa seurakunta, eikä maa ole taivas. Tämä taisteleva seurakunta tekee äärimmäisen vakavan virheen, kun se seuraa maallisia johtajiaan. Se seuraa ylpeänä Moosesta, eikä Jeshuaa, Jeesusta. Mutta hyvät ystävät, muistakaa, että Mooses ei saanut viedä seurakuntaa perille. Vain Jeesus Kristus vie sen perille. Ne taistelevan seurakunnan jäsenet, joilla on lihallinen mieli, eivät näe hengellisin silmin tosi 7. päivän adventtikansaa, eikä tosi seurakuntaa, jonka johtaja on Kristus. Nyt me osaamme oikein katsoa sitä sisar Whiten lainausta ja sitä, mitä hän tarkoittaa seurakunnalla, joka ei kaadu. Hän sanoo, että se säilyy samalla, kun Sionin syntiset seulotaan siitä. Voi miten monet adventistit lukeekin tämän paikan niin, että adventtikirkko säilyy samalla, kun syntiset seulotaan siitä adventtikirkosta. Mutta eihän tuossa lausunnossa sanota mitään sinne päinkään. Siinä sanotaan, että seurakunta voi näyttää olevan kaatumaisillaan, koska se on taisteleva seurakunta. Mutta se ei kaadu, koska heistä, jotka ovat loppuun asti kestäviä, tulee voittoisan seurakunnan jäseniä. Ja syntiset seulotaan mistä? Sionista. Sionissa olevat syntiset seulotaan. Nyt kysymys kuuluu, onko korporatiivinen adventtikirkko muka Sion? No ei varmasti ole. Siksi profetian henki sanoo, että Jumalan tosi seurakunta ei ole mikään moninaisista eri uskontokunnista. Profetian henki sanoo, että emme pelastu uskonlahkona, emmekä kuulumalla edes maailman hengellisimpään kirkkokuntaan. Profetian henki sanoo myös suoraan, että Jumalan lapset tulevat jättämään kaikki uskonnolliset yhdyskunnat, niin langenneet kuin nimellisen trademark-adventtikirkonkin. Ja miksi? Koska se on siinä vaiheessa paatunut ja sitä on mahdotonta uudistaa enää parannukseen. Adventtikansa tekee nyt saman virheen kuin Jeesuksen ajan juutalaiset, jos he nyt ottavat ja soveltavat itseensä voittoisan seurakunnan lupaukset silloin, kun se on vielä taisteleva seurakunta. Mikä siis on Sion? Sion on Raamatussa Jumalan pyhä vuori. Se on se vuori, jonne hän asettaa oman kuninkaansa, Jeesuksen Kristuksen. Historiallisesti Daavid valtasi Sionin linnoituksen, josta tuli Daavidin kaupunki, eli Jerusalem. Ja juutalaiset tekivät juuri sen virheen, että heille maallinen Jerusalem oli se Sion, josta profeetat ennustivat ihania asioita. He eivät ollenkaan käsittäneet, että Jeesus Kristus oli se luvattu Messias. Daavidin poika, joka olisi se todellinen Jumalan asettama kuningas. He torjuivat Jeesuksen oman lihallisen mielensä sumentamana. Mutta eivät Raamatun lupaukset puhu maallisesta Jerusalemista, vaan voittoisan seurakunnan kotikaupungista, taivaallisesta Jerusalemista. Ilmestyskirjan Johannes näki 144 000 seisovan Sionin vuorella karitsan kanssa. Sinne pääsevät vain sinetöidyt, ne, jotka voitokkaasti taistelevat Herran sotia. Se huone ei jää tyhjäksi, koska Raamattu todistaa, että siellä on Jumalan läsnäolo. Jesaja 12:6. Huutakaa ja riemuitkaa, te Sionin asukkaat. Suuri on Israelin pyhä, hän, joka on teidän keskellänne. Akanat, syntiset, luopuneet, paatuneet, eivät voi sinne päästä.
He eivät kestäisi Jumalan läsnäolossa. Heidät seulotaan pois. Ei adventtikirkosta, vaan Sionista. Jesaja sanoo, syntiset pelkäävät Sionissa, jumalattomat kauhistuvat. Kuka meistä voi asua kaikki nielevässä tulessa? Kuka meistä kestää ikuisen liekkien poltetta? Raamatun mukaan Sion on voittoisa seurakunta, jonka kauneus on täydellinen. Ja psalmi 125 sanoo, kuin Sionin vuori on Herraan luottava kansa, se ei horju, vaan kestää iäti. Se on se seurakunta, joka ei kaadu. Ja psalmi 129 sanoo, Herra on vanhurskas, hän päästää meidät jumalattomien köysistä. Häpeällisesti joutuvat perääntymään kaikki, jotka vihaavat Sionia. Raamattu todistaa, että Sionissa on Jumalan siunaus ja ikuinen elämä, eli vihollisesta viimeinenkin on kukistettu. Jesaja 4 ja 3 kuuluu, ja Sionin jäljelle jääneitä ja Jerusalemissa jäljellä olevia kutsutaan pyhiksi, kaikkia, jotka on kirjoitettu elävien kirjaan Jerusalemissa. Tämä on Karitsan elämän kirja, taivaallinen elämän kirja. Sioniin pääsee se jäännös, joka loppuun asti on uskollinen ja kestävä. He pääsevät lepoon ja luvattuun maahan Kristuksen johdolla. Psalmi 69 sanoo, Jumala pelastaa Sionin ja rakentaa Juudan kaupungit. Hänen kansansa saa asua siellä. Se ottaa maan omakseen. Hänen palvelijoittensa jälkeläiset perivät sen, ja ne, jotka rakastavat hänen nimeään, saavat asua siellä. Tämä on se seurakunta, joka ei kaadu. Kansa, joka on taivaallisen Jerusalemin, Sionin asukkaita. Se on Herran Sebaotin kaupunki, jonka Jumala pitää lujana ikuisesti. Älkäämme nyt tehkö sitä virhettä, jonka juutalaiset tekivät, kun he pitivät kiinni temppelistään, josta ei sitten jäänytkään kiveä kiven päälle. He torjuivat Kristuksen, todellisen kuninkaansa, ja väittivät seuraavansa Moosesta. Ja saman virheen tekee lopunajallinen Israel. Mutta Jeesus sanoi, jos te uskoisitte Moosesta, uskoisitte myös minua. Juuri minusta hän on kirjoittanut. Adventtikansakin on pannut toivonsa Moosekseen ja palannut takaisin kuolleisiin tekoihin. Mutta Mooseksen sijaan meidän pitää seurata Kristusta, joka on uskollinen poikana, Jumalan huoneen hallitsijana. Hänen huoneensa olemme me, kunhan vain loppuun asti säilytämme rohkeuden ja kerskaamme toivosta. Hyvä ystävä, jos siis tänä päivänä kuulet hänen äänensä, älä paaduta sydäntäsi, niin kuin suurin osa taistelevaa seurakuntaa tekee. Tule uskossa Sionin vuoren ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin, 10 000 enkelien ja juhlajoukon luo, esikoisten seurakunnan luo. Olkoon meidän nimemme kirjoitettuina taivaissa Karitsan elämän kirjaan. Monet adventistit soveltavat korporatiiviseen adventtikirkkoon sen, mitä Jumalan sana sanoo Sionista. He sitten kuvittelevat, että siinä organisaatiossa täytyy pysyä loppuun asti. Ja että kun viimeinen sanoma pedonmerkistä julistetaan, niin kaikki vilpittömät liittyvät silloin tähän luopuneeseen adventtikirkkoon. Tällainen käsitys on täydessä ristiriidassa Jumalan sanan kanssa. Ja se on itse asiassa juuri sellainen erhe, millä saatana tahtoo pitää petettyä kansaa paatuneessa nimiadventismissa. Mutta kuulkaa, mitä Paavali kirjoittaa. Roomalaiskirjeen 11:25 ja 26. Veljet, jotta ette olisi oman viisautenne varassa, teidän tulee tuntea tämä salaisuus. Paatumus, joka on kohdannut osaa Israelin kansasta, kestää siihen asti, kun muista kansoista koottava määrä on tullut täyteen. Sen tapahduttua koko Israel on pelastuva, niin kuin on kirjoitettu. Sionista on tuleva pelastaja. Hän poistaa jumalattomuuden Jaakobin jälkeläisistä. Laodikean tilassa olevaa nimiadventismia on kohdannut paatumus. Sitä on mahdotonta uudistaa enää parannukseen. Se on taisteleva seurakunta, joka jää taipaleelle.
ja sen paatumus kestää siihen asti, kun muista kansoista koottava määrä on tullut täyteen. Eli kolmannen sanoman voimakkaan huudon vie maailmaan vain se osa jäännöstä, joka on oppinut käymään Jumalan sotia. Heidän sanomansa kautta vilpittömät Jumalan lapset, eli ne lampaat niissä muissa tarhoissa. He lähtevät kaikista langenneista uskontokunnista. Ja sen tapahduttua koko Israel on pelastuva. Hyvät ystävät, älkää hetkeäkään kuvitelko, että tämä koko Israel liittyy nimiadventismiin, eli niihin, jotka sanovat olevansa juutalaisia, vaikka eivät ole, vaan valehtelevat. Ei, vaan he liittyvät Jumalan tosiseurakuntaan, joka odottaa pelastajaa Sionista. Heistä poistetaan jumalattomuus. Sionin syntiset seulotaan pois, ja Kristus noutaa heidät kotiin taivaalliseen Jerusalemiin. Heistä tulee voittoisa seurakunta. Se on koko Israel. Se on 144 000, 12 000 jokaisesta Israelin heimosta, kuten ilmestyskirja kuvailee. Viimeiseksi haluan muistuttaa, että Jumala on antanut Kristuksessa lahjaksi kaiken, mitä kuuluu tosielämään ja Jumalan pelkoon. Meille annetaan kaikki, mitä tarvitaan voitokkaaseen taisteluun sotureina Kristuksen riveissä. Meidän tulee uskossa puhua sille kalliolle, pyytää Kristusta elämäämme joka päivä hänen henkensä kautta. Häviäjät tulevat kumartamaan petoa ja sen kuvaa ja tulevat ottamaan pedon nimen merkikseen. Ja ilmestyskirja sanoo heistä, että heillä ei ole päivän, ei yön lepoa. He eivät siis pääse siihen Jumalan lepoon. Mutta lopuksi luemme nyt ohjeet, miten selvitä taistelussa. Efesolaiskirjeestä, luku 6, jakeet 10 eteenpäin. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, niin että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneina vanhurskauden haarniskaan, ja olkoon kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Miten me voimme pukeutua tähän Jumalan koko taisteluvarustukseen, jotta voimme pysyä pystyssä, kuten voittoisan seurakunnan jäsen? Meidän pitää mennä Jumalan sanan äärelle rukouksessa. Kaikki tämän sota-asun komponentit tulevat Jumalan sanasta. Ei pelkästään se sanan miekka, joka on ainoa hyökkäykseen soveltuva varuste. Ja muistakaa myös, että hyökkäys on paras puolustus. Kristuskin torjui saatanan sanomalla, että kirjoitettu on. Vyöttäkää kupeet totuuteen. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus, rukoili Jeesus. Meidän uskomme kilpi ja pelastuksen kypärä perustuu siihen toivoon, joka on ankkuroitunut Jumalan varmoihin lupauksiin, hänen sanaansa. Jumalan sana opettaa meille, mikä on hyvää ja mikä pahaa. Opimme tuntemaan vanhurskauden. Mutta kaikki tämä pitää Paavalin kehoituksen mukaan tehdä alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Kristus sanoi, että ne sanat, jotka hän puhui, ovat henki ja elämä. Ilman Kristuksen eläväksi tekevää henkeä ei Jumalan sana sulaudu uskossa meihin.
Ilman Kristuksessa pysymistä meissä ei ole kuuliaisuutta, emmekä me pysty tekemään vastarintaa pahalle. Siksi sanon vielä, menkää Jumalan sanan äärelle rukoillen, enemmän kuin koskaan. Pukekaa yllenne koko Jumalan taisteluvarustus. Monet lukevat Raamattua vähän, sitten illalla ennen nukkumaan menoa. Mutta ajattelepa, mitä hyötyä on mennä nukkumaan taisteluvarustus päällä. Siis sen jälkeen, kun koko päivä on oltu liikkeellä ja on otettu osumaa niistä vihollisen hyökkäyksistä ja palavista nuolista. On kuljettu koko päivä ilman suojaa. Ja sitten illalla ihan mukiloituna ja raadeltuna laitetaan se haarniska niskaan ja mennään sitten nukkumaan. Eikö olisi paljon viisaampaa viettää aamulla hetki Jumalan kanssa ja sanan ääressä ja pukea se taisteluvarustus ylleen just silloin aamulla. Ja sitten torjua voitokkaasti kaikki pahan palavat nuolet, joita varmasti joka päivä lentää siihen meidänkin suuntaamme. Kuulkaa vielä profetian hengen sanat. Pian Jumalan kansaa koetellaan ankarilla koetuksilla, ja monet niistä, jotka nyt näyttävät aidoilta ja vilpittömiltä, osoittautuvat epäjaloksi metalliksi. Kun Kristuksen uskontoa eniten halveksitaan, kun hänen lakiaan eniten väheksytään, silloin pitäisi intomme olla palavin ja rohkeutemme ja uskollisuutemme järkähtämättömin. Seisoa totuuden ja vanhurskauden puolella silloin, kun enemmistö hylkää meidät. Taistella Herran taisteluja silloin, kun sotureita on harvassa. Siinä on meidän koetuksemme. Silloin meidän on saatava lämpöä toisten kylmyydestä, rohkeutta heidän pelkuruudestaan ja uskollisuutta heidän uskottomuudestaan. Ja toinen lainaus kuuluu näin. Korkeimmalle korotettu lunastettujen joukko, joka puettuna valkeihin vaatteihin seisoo Jumalan ja Karitsan valtaistuimen edessä, tietää, mitä voittoisa taistelu merkitsee, sillä he tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. Ne, jotka ovat mukautuneet olosuhteisiin ennemmin kuin antautuneet tähän taisteluun, eivät tiedä, miten kestää silloin, kun tuska valtaa jokaisen sielun. Kenenkään ei tarvitse sanoa, että hänen tilansa on toivoton ja ettei hän voi elää kristityn elämää. Kristuksen kuolemalla on jokaiselle sielulle varattu runsas apu. Jeesus on aina lähellä meitä, milloin tarvitsemme apua. Huutakaa vain uskossa häntä avuksenne, sillä hän on luvannut kuulla anomuksenne ja vastata niihin. Eli meidän tulee puhua sille kalliolle. Jospa meillä olisi elävää, toimivaa uskoa. Sitä tarvitsemme ja meidän on saatava sitä, sillä muutoin sorrumme ja epäonnistumme koetuksen päivänä. Jos me kerran olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, niin pysykäämme hänessä loppuun asti kestävinä. Hebrealaisten 6 ja 11. Toivomme hartaasti, että kukin teistä osoittaa samaa intoa ja säilyttää toivon täyden varmuuden loppuun asti, ettette veltostuisi, vaan seuraisitte niitä, jotka uskon ja kärsivällisyyden kautta perivät sen, mikä on luvattu. Rukoilemme. Rakas Pyhä taivaan Isä, kiitos siitä, että sinulla on elävä seurakunta, jonka rakas poikasi Jeesus Kristus vie varmasti perille. Pyydämme anteeksi sitä, että olemme kansana monin tavoin napisseet sinua vastaan epäuskossa, vaikka sinä olet niin ihmeellisesti johtanut seurakuntaasi. Herra, varjele meidät paatumukselta ja anna sydämemme vastaanottaa sinun pyhän henkesi kutsu tänä päivänä. Anna meille voimaa kukistaa oma lihallinen luontomme niin, että joka päivän rukouksessa kestävinä ottaisimme yllemme taisteluvarustuksen sinun pyhän sanasi kautta. Auta, että voisimme oppia taistelemaan pahaa vastaan Kristuksen riveissä. Anna meille myös evankeliumin alttiuden jalkineet, että voisimme toimia toisten ihmisten hyväksi tässä taistelussa, joka pian päättyy, mutta joka sitä ennen tulee käymään kaikkein kiivaimmillaan. Auta meitä kestämään loppuun saakka, että voisimme siirtyä taistelevasta seurakunnasta voittoisaan seurakuntaan, Sionin vuorelle. Rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.